tojakin riiät. Minä en tuolla serppä kahtelemaan. Sinne meni. No kaikki muutkin vessanpönttöön, niin sillähän sitä päästään irroon. No vedetään vessanpöntöstä alas, ei katsota näitä ollenkaan. Joo, hei, sillähän me selvittää. Vessanpönttö. Ei kun tukittaa. En tiedä sinne syvemmälle. Syvemmälle sinne. Minä en tiedä mitä nuo on. Olokko. En tiedä mitä nuo on. No, aletaan ryyppäämään nyt kuitenkin.